jos olisin nainut 14-vuotiaan TikTokin Petra. Kiitos. Sitten kun me ollaan täällä MM-baarissa. Niin minäkin haluan osoittaa tukeni Suomen joukkueelle. Anteeksi, kun Iisalmessa on helpompaa elämää. Niin minulla on vielä yksi laulu, mutta mä en edes laulu tätä kokonaan, kun täällä on oikeatakin koomikoita. Hanna. Etkö pysty pitämään? Hanna, tuu pitelemään. No niin, minä pidän sitä kädessä sitten. Hanna, näinkö sinä nöyrytät minua näitä ihmisten näin? Tuokin ulkomaalainen tuolla nauraa. Minä ajattelen, että suomalaiset ei arvosta toisiaan. Tyttöystävä, no se on tuolla, mutta en minä voi sitä pyytää lavalle. No niin, tämä on nyt MM-laulu ja nyt lauletaan sen ja sitten lähdetään kotiin ja ollaan onnellisia. No niin, nyt mennään kultaa kohti. Nyt mennään. Siinä on oikeasti tausta. Luomiskertomus tästä alkaa, viikkonen laita puutseja jalakaan. Muuta en tee kuin tapitan ruutua, niulasin Hannakin alkaa jo nuutua. Minä kannatan isän maata, leijona pystyy Ruotsin kaataa. Aika on tullut käyvään taistoon, olen valmis kultajuoman maista. Onko sulla herppi? Matsi alkaa hikipiässä, siinä on 9 sonnia haassa. Palloa kiekkomaaliin. Piti sanoa, että kiekkomaaliin. Meidän mokke kudit haalii. Pelit etenee, kilot tippuu. Hikoa niin, että sohva kastuu. Oi baby, tulen Suomesta. Alfa-yksilö nousee suolesta. Tuo alfa-yksilö nousee kuoresta. Mä siirryn suoraan tuohon C-ossaan. Sweet Home Hartwall Arena. Nyt mennään kultaa kohti. Nyt mennään kultaa kohti. Noniin, kyseessä ei ole after ski, vaan after ice. Kultahumppa soimaan, tää ei ole very nice. Taulussa lukee Suomi, Finland, Suomi. Hävinnönä on mulla häviöhuoli. Leijona 9.11, nyt lähti mopo jaloista. Nyt mennään kultaa kohti. Nyt mennään. No niin, se oli semmonen oli, kiitos. Kiitos, Iisalmen Paleface kiittää. Niin se, tuu sinä läski. Miska Kajanus. Mä lupasin, että Miska saa tulla tänne ja saa yhden ilmaisen kaljan ja sitten vittu se juo kaikki täältä pöydästä. Ei helvetti. Ja siis, joo, mä